Moro. Moro. Kaikki katsojat siellä minun YouTube-puolella minä kuvailen PvP:stä videoita. Joo, mäkin kuvailen nyt tällaisia klippejä tästä. Tästä tulee niinku se intro. Mikä on klippi? Sano mikä on klippi. No se on sellainen, että sä kuvaat jonkun PvP-kohan esimerkiksi. Kuvataan niinku tämmösiä. Niin, esim. Sellainen on klippi. Joo, esim. Niinku sä pätkäset nauhoituksen ja sit sä niinku jatkat sellaiset kohdat. Et sä niinku se klippi on sellainen, että kun sä vaikka pätkäset nauhoituksen tai silleen, että sä teet koko niitä klippejä, niin tällainen esim. Mun klippi. Et sä tapaat sen vaikka sä... Viiva keneltä soppa? No mä vaan soin. Mä pelaan Salle. Ok, mä pätkäsen siihen. Joo, eli... Taikosoppa. No niin, ala vaan meiskiä. No niin, täällä taas.